soidut ja savut. Osa futista, mun mielestä. Kansa on puhunut, joten nyt lähdetään Helsinkiin. Klubin konferenssiliigan matsi. Mutta ei auta kuin kamat niskaa ja menoks. Mahtaiskohan näillä tarjentua? Mitä luulette? Mutta ennen kuin lähdetään ajeleen, niin mulla olisi yksi pyyntö. Tai oikeastaan muutamakin. Nyt kun katsot tätä videoa, niin käy laittaa samalla mun tiliseurantaa. Ja tykkää tästä videosta. Se jeesaa erittäin paljon, varsinkin tässä alussa. Saadaan mahdollisimman moni tänne kanaville, niin pystytään tekemään laadukkaampia videoita teille. Ja kerro vaikka kommenteissa, että mihin sä haluat mun seuraavaksi lähtevän. Katsotaan, saadaanko ideoita sieltä. Mut nyt lähdetään matkaan. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa jälleen Bolt Areenalle Helsinkiin ja Conference Leaguea aiemmin mainittu klubi vasta Molde. Isot panokset. Kyllä sanotaan, että jos tästä 3 pistettä jää Helsinkiin, se on niinku jatkopaikan kannalta erittäin hyvä. Ei ole todellakaan varma, mutta joku UEFA-laskuri antoi ainakin pientä prosenttia siinä, että 6 pisteellä pitäisi 24 parhaan joukkoon päästä, niin tästä on melkein pakko ottaa tosiaan se voitto, koska mä veikkaan, että Andalusian auringon alla ei ole budjetoitu kauhean montaa pistettä siltä vierasreissulta, joten kyllä tänään on pakko suorittaa. Toivotaan hyvää tulosta tänään. Tänään on myös sinänsä hieno ilta, että 2 klubi vähintäänkin ikonia. Tanakasta voidaan ehkä puhua jopa legendana, mutta 2 klubin luottopelaajaa nyt jättää HJK. Tää on viimeinen peli Toiviolle, Tanakalle. Ja etenkin tää Atomin tarina huikeeta, ja vaikka ne on ihan hirveän läheltä tätä seurannut, niin pakko sanoa kyllä, että pistää meikäläisenkin vähän herkistymään, kun miettii, että miten kaveri on omaksunut tää suomalaisen kulttuuri. Erittäin rakastettu, tykkää saunoa, piirtää koirakuvia, rakastaa pelata jalkapalloa ja se näkyy. Toiviosta sen verran, että on myös toiminut Molden kapteenina ja voittanut Norjan pääsarjan Molden painossa, eli tämmöstä tuplaedustusta nyt tarjolla. Ihan kiva lopettaa HJK-polku tämmöiseen matsiin. Pakko sanoa sen verran tähän vielä, että katsojia ei näy vielä oikeastaan missään. Ja tifoa kuulemma piti olla tulossa, mutta ei vissiin sitten olekaan. Joten jäädään jännittämään myös sitä. Matsi ehti jo pyörähtää käyntiin, mutta on pirun kylmä. En tiedä mitä tästä kuvaamisesta mahtaa tulla, mutta se jäi sanomatta vielä, että ei ole Moldelkaan kauhean hyvin kausi alkanut. Tai oikeastaan paremminkin ei ole Moldelkaan kauhean hyvin kausi loppunut, koska 5. vasta Norjan liigassa ja Norjan kapissa Fredrikstadia vastaan turpaa rankkareilla. Joten ei ole hyvät lähtökohdat kyllä tähän peliin norjalaisillakaan. Joo, soihtuu. Ja sakkoja. Sakkoa perkele. Come on, come on. En odottanut, mutta hieno. Vaikka sakkoja tuleekin, niin on hieno nähdä Suomi-kentillä tämmöstä. Kyllä soidut, ne kuuluu futikseen, jos ne pysyy omassa katsomassa, eikä lennä toisten päälle. Mutta on hieno, soidut ja savut. Osa futista, mun mielestä. Ja Molde siirtyy. 1-0 johtaa. Heti kun alkoi klubi päätyi heräilemään, niin kyllä Molde koittaisi saman tien. Tosiaan tästä suunta vaan ylöspäin ja nyt pitää tehdä 2. Kyllä ainoa mikä kelpaa, niin kyllä se melkein voitto on. Ensimmäinen kulmapotku HJK:lle. Katsotaan. Eikä mihinkään. Eikö tullut tätä
Tonttulakkipäiset klubi päätyy. Kyllä ne tykkää soihdusta, se on hyvä. Kai se on jotenkin pakko pysyä lämpöisenä tuolla fanikatsomassakin. 25 minaa pelattu ja klubi on kyllä ollut aika köyhä hyökkäyssuuntaan. Vähän semmoista, no katsomosen meininki, mutta niin, on tää vähän jäässä, ollaan katsomassa ja ollaan kentälläkin. 2-0, saakeli sentään. On kyllä vähän heikkoa. Eipä taas, ei voi mitään. Toivotaan nyt, ettei tää ihan täysin repeä ja klubi pääsis vielä mukaan. Ei tää muuten oo mukava istuskella. Mut toki jäähyväisten takia pelkästään, mut ei saatella. Kaksi. Tästä on suunta vaan ylöspäin. Come on. Ja komento takas. Varjolta tsekata. En tiedä meneekö hylkyyn, mutta vähän epäselvä tilanne. En tiedä tarkastetaanko paitsiota. Maali hyväksytään. Let's go. Puoli aika, 2-1, niinku vierestä kuuluu, OK miinus. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Ei tässä auta muu kuin toivoa, että toisella puoliajalla natsaa paremmin. 45 minuuttia aikaa kääntää peli. Toinen jakso käyntiin. Nyt odotetaan nousua. En mä halua lähteä täältä himaa, jos klubi häviää. Nyt luvattiin katsomasta, että tulee maali. Katsotaan tuleeko. Vedetty. HJK on ollut pirteä nyt tokalla jakson alussa ja ihan äsken oli vaarallisen näköinen vetokin. Mut kyllä tästä on hyvä jatkaa. Mulla uskoa riittää ainakin vielä. Klubi painaa päälle. Molde on ihan jyrän alla. Melkein jopa yhtä päätä. Vähän ehkä Värikynän kanssa, mutta kyllä tää hyvät näyttää. Nyt pitää vaan tehdä ratkaisuja. Atom kentällä ja standing ovation, totta kai. Kyllä on haikeita hetkiä, hienoja hetkiä. Ei muuta kuin kaikkea hyvää Atomilla. Kymppi jäljellä ja pieni suvantovaihe tässä. Toivio ja Atomi kentällä. Nyt olisi hyvä pistää. Ei. Löytyykö ratkaisuja? Se on iso kysymys nyt.
uskomaton meininki tällä hetkellä. Päättyyköhän nyt? Kyllä, se oli siinä. Ei oo jatkopaikka vielä kuopattu, nimittäin Betisi vastaan voitto, niin se on siinä. Ja siellä mennään. Oi! Oi! Hyvää joulua! Hienoja hetkiä, oikeita hetkiä. Ei voi muuta sanoa. Upeita herrasmiehiä, Toivi Oja Tanaka. Kiitos. Mut tällä kertaa valot himmenee Boltilla ja munkin puolesta oikein paljon kiitos kun olit mukana. Tervetuloa mukaan myös jatkossa.